vittu sit mä vedin siihen vielä ketamiini överit päälle, sniffasin tommous ja sen nukutuslääkettä, tiiät sä ketamiini, sniffasin saatana sitä överit vittu koomouni jäijän, vittu kaveri katto tälleen, et mikä on tänään meininki, kysyy mun tälleen niin leuka taipuu maahan asti, jätkä on tälleen niin leuka menee maahan vittu mä tsiigaan, puu leuka veny maahan ei täs mitään sun, leuka veny just äsken tonne lattiaan vittu tajut sä ihan vitun kilareissit mä rupesin selittää friendille, et mä oon ihan vitun psykoosis äijän leuka veny tohon lattiaan vittu aloin nauraa osoitin friendin sormella äijän leuka veny lattiaan ihan vitun sairait juttui oikeesti ketamiinioveri. Kaveri oli vetänyt jollain pypeteen, tiiätsä, LSD-lappui mun kielen alle, sit se toi mulle jotain kemiallisia sieniä, tiiätsä, sniffasin vittu sieraimee kemialliset sienet, sit se sen pipetin kanssa tunki mun vittu saatanan kielen alle jotain LSD-lappuja, ja sitten tässä on tällaisia hyviä, tiedätsä, tässä on tällaista ketamiinia, niin vittu vedi.